Moi! Kaikki tietää, että kertaus on tärkeä osa oppimista, mutta vähemmän tunnettua on se, että miten kannattaa kerrata silloin, kun opiskelee vieraita kieliä. Miten tehdä siitä hauskempaa ja minkälaisia eri vaihtoehtoja meillä on, miten me voidaan kerrata. Tällä videolla mä aion puhua esimerkiksi siitä, että miten käyttää keinoälyä kertaamisessa, vaikka mä mieluummin kyllä puhun oikeiden ihmisten kanssa, kun mä opiskelen kieliä. Mä puhun tässä muistakin opiskelutekniikoista. Mä suosittelen tekemään listan aiheista, joista sä oot kiinnostunut. Eli mitkä on sun intohimoja ja kiinnostuksen kohteita. Sitten kun sulla on tää lista, niin sä voit valita niistä aiheita ja sä voit katsoa esimerkiksi YouTube-videoita niistä aiheista tai sä voit kuunnella podcasteja, jotka käsittelee sun intohimoja. Kun sä käytät semmoista opiskelumateriaalia, joka sua kiinnostaa, niin sun opiskelusessiot on todennäköisesti vähän pidempiä. Ja silloin myös kertautuu sen kielen sanat ja lauseet. Vaikka sä kuuntelisitkin haastattelua jostain tosi spesifistä aiheesta, niin siellä on kuitenkin seassa sitä kielen ydintä ja hyödyllisiä puhekielen ilmauksia. Mä sanoisin, että suurin osa opiskelijoista odottaa liian kauan ennen kuin he antaa itselleen luvan katsoa videota tai haastattelua jostain aiheesta, mikä häntä kiinnostaa. Monet on liian kauan jumissa alkeisoppikirjoissa ja kielioppikirjoissa. Mutta niin, sitten kun sä oot katsonut videon jostain aiheesta, joka sua kiinnostaa, niin miten sä kertaat sitä sanastoa? Se on tämän videon aihe. Ja mun eka vinkki on käyttää italki-nimistä sivustoa. italkista sä voit löytää ammattiopettajia ja halvempia tutoreita, joiden kanssa sä voit ottaa videopuheluita. Ja sä voit valita niiden oppituntien aiheeksi sun intohimoja. Mä tein itse sitä, että mä tutkin jotain aihetta ja sitten mä kirjoitan lyhyen tekstin ja laitan sen Google Docsiin. Ja sitten kun mulla on videopuhelu jonkun italkin opettajan kanssa, niin mä lähetän sen tekstin hänelle ja hän korjaa mun lyhyen tekstin ja sitten me keskustellaan siitä aiheesta vähän. Ja ei ole tietenkään pakko keskustella vain siitä aiheesta. On ok, jos keskustelu rönsyilee. Ihan niin kuin yleensä se on ok oikeassa elämässäkin, jos sä juttelet sun kavereiden kanssa. Yksi tapa, millä sä voit kerrata opiskelumateriaalia on se, että sä yksinkertaisesti kirjoitat ylös lauseita, mitä sä kohtaat sun opinnoissa. Kannattaa varsinkin kirjoittaa ylös semmoisia lauseita ja ilmauksia, jotka on hyödyllisiä keskusteluissa tai jotka vaikuttaa hyödyllisiltä. Kun tulee kokemusta kielen opiskelusta, niin vähitellen alkaa huomaamaan, että mikä on sitä kielen ydintä, mitä lauseita ja sanoja kannattaa opetella ensin. Mutta kyllä me tarvitaan myös harvinaisempia sanoja, jos me halutaan osata puhua jotain kieltä tosi sujuvasti. Ja jos me halutaan päästä syvälle siihen kielen kulttuuriin. On myös tärkeää muistaa välillä kerrata niitä muistiinpanoja. Ja sä voit vaikka laittaa muistiinpanovihon pöydälle odottamaan. Mä teen joskus niin, että mä syön aamupalaa ja luen mun muistiinpanoja samalla. Muutenkin on hyvä pitää kielen opiskelumateriaaleja vähän esillä omassa kodissa, jos mahdollista. Jos ne on ainoastaan jossain syvällä kaapissa tai repussa, niin on todennäköisempää, että
opiskelu unohtuu. Kuten ehkä tiedät, niin nykyään on myös keinoälyäppejä, jotka on suunniteltu erityisesti kielen opiskeluun. Niiden kanssa voi käydä suht luonnollisia keskusteluja. Mä olen itse käyttänyt niistä kahta Teacher AI:ta ja Lingo Looperia. Keinoäly on aina ystävällinen ja kohtelias ja kärsivällinen. Jos puhuminen jännittää paljon, niin mä uskon, että se voi olla helpompaa keinoälyn kanssa. Puhumistreeni keinoälyn kanssa voi olla vähän niin kuin silta, joka vie sut kohti oikeita keskusteluja. Keinoäly tietää aika paljon melkein mistä tahansa mahdollisesta aiheesta. Sun ei tarvitse miettiä, että no kiinnostaako tuota ihmistä mun lempibändi tai kiinnostaako sitä jalkapallon historia. Keinoäly ei loukkaannu, jos sä sanot sille, että puhutaan mieluummin tästä aiheesta. Niin sä voit valita siitä sun intohimolistasta aiheita, jotka sua kiinnostaa, ja sä voit tietenkin puhua niistä myös keinoälyn kanssa. Mä olen itse käyttänyt Lingo Looper-appia. Siinä on se hyvä puoli, että näillä keinoälyhahmoilla on semmoinen piirretty hahmo. Sen ansiosta keskustelu tuntuu vähän luonnollisemmalta. Yksi keinoälyn hyvistä puolista on se, että sitä voi käyttää milloin tahansa. Yksi hyvä tapa saada kertausta on myös podcastien ja muiden juttujen kuuntelu. Ja me voidaan tietysti kuunnella myös YouTube-videoita. Varsinkin alkuvaiheessa opintoja voi olla järkevää kuunnella joku juttu useamman kerran. Silloin käy usein niin, että se podcast jää soimaan päähän vähän niin kuin joku laulu. Se on luonnollinen tapa painaa mieleen monia sanoja ja lauseita. Ehkä sullekin on käynyt joskus niin, että sä ajattelet, että onpa pitkä sana tai onpa monimutkainen lause. Mä en tule ikinä oppimaan tätä. Mutta sitten sä kuulet sen lauseen muutaman kerran ja siitä tuleekin yllättäen ihan luonnollinen osa sun aivoja niin sanotusti. On aika ihmeellistä, mitä meidän aivot voi oppia kertaamisen myötä. Mullakin on joskus ollut ajatus, että no mut se on tylsää kuunnella sama juttu uudelleen. Mutta mä olen huomannut, että aina huomaa uusia asioita, kun kuuntelee jonkun jutun uudestaan. Silloin kun sitä kuunteli ekaa kertaa, niin sanavarasto oli ehkä vähän pienempi. Sä et ollut vielä lukenut sen podcastin tekstiversiota. Tai rekka meni ohi juuri sillä hetkellä, kun sä kuuntelit juuri tota kohtaa. Ja usein käy niin, että kun kuuntelee omalla äidinkielelläkin jotain, niin ekalla kerralla sen jotenkin ymmärtää älyllisellä tasolla. Mutta sitten kun kuuntelee sen jutun toiseen kertaan, niin se alkaa vähän vaikuttamaan jo sun rutiineihin. Esimerkiksi jos sä kuuntelet jonkun lääkärin terveysvinkkejä, niin ehkä ekalla kerralla sä jotenkin ymmärrät hänen vinkit, mutta tokalla kerralla sä ymmärrät ne asiat syvemmin ja jollain tapaa ne jää helpommin pyörimään mieleen. Ja sitten on todennäköisempää, että myös elämäntavat vähän muuttuu. Vähän sama juttu kielenopiskelussa, kun kuulee jonkun lauseen ekaa kertaa, niin siitä tulee ehkä passiivista sanastoa, mutta sitten kun sen kuulee toisen tai kolmannen tai neljännen kerran, niin se jää soimaan päähän ja siitä tulee helpommin
sun aktiivista sanastoa, mitä sä voit käyttää myös puheessa. Flashcard-appit on tietenkin myös yksi tapa, jolla voi saada kertausta kielen opiskeluun. Mä olen itsekin käyttänyt jonkin verran Anki-appia, mutta musta tuntuu, että tällä hetkellä mä mieluummin kertaan haastatteluja ja erilaisia tarinoita. Ja sillä tavalla mä saan ehkä luonnollisempaa kertaamista ja mä en jää jumittamaan joihinkin liian helppoihin lauseisiin. Ankissa ja muissa äpeissä on kyllä joitain hyviä puolia, että jos se tuntuu itselle sopivalta tavalta oppia, niin käytä ihmeessä sitäkin tekniikkaa. Mä muistutan, että kannattaa myös muistaa kuunnella tarpeeksi juttuja sun kohdekielellä. Voi ottaa esimerkiksi tavoitteeksi kuunnella 20 minuuttia tai 40 minuuttia päivässä. Mitä mieltä sä olet tästä aiheesta? Jos tämä video oli sulle hyödyllinen, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tämän videon sun kavereille tai muille ihmisille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee paljon. Nähdään taas. Moi moi!